kun saa on pientä ahventa, tommonen aika tiheä parvi ja saa ympärillä on muutama pienempi kuha. Nyt kalat menee monta kertaa vähän syvempään ja sinne on täällä Kyrösjärvellä tuossa 6-8 metrin vesialueella. Katsotaan sitten. Taas tuli tommoseen hiljaiseen tekniikkaan, aika rauhalliseen, ennen kuin se innostui. Tuossa on pieni 3-4 kesää vanha kuhan poikainen. Vähän väriä siihen. Se pikkumassa ei pitele, mutta iso kuha tykkää. Tuus tänne iskän sylkkyyn. Noi. Se oli heti kun laitettiin vähän väärän väristä jikiä, niin tulos on tämä. Pikkukuha väistää, mutta iso kuha ampuu kiinni. Tää on tätä käsittämättömyyttä, mikä ei selviä muuta kuin kokeilemaan. On aika lailla kaksi eri kaartia. On puhtoat ärsykevärit ja sitten on tommoset vähän luonnonmukaiset värit. Se voi vaatia monta eri väriä, että se saadaan oikein hyvin syömään. Tämä on monta kertaa lämpöisen veden aikaan. Ja varsinkin yökalastuksessa niin tämä on erittäin toimiva. Musta hopee, sinihopee. Nämä on semmoisia värejä, mitkä toimii melkein läpi koko kauden. Nyt mihkä se rupee ottaa sitten niinku... Ja tossa loppuvaiheessa. Tuli perässä, se nosti ja nosti sitä jikiä ja... Vaan tuleeko se sieltä? Ja tuli se sieltä komia köntti. Nätti kuha.